Non è mo. So, vo ga pe ma ve. Mo ya. Ana desta ta. Arva ta come. Ta ka ve ha mo. Ya, yo. Eli sama elämät. Ah mo. Ja tosiaan. Tykkää videosta ja tilaa kanava, jos et ole vielä tätä tehnyt. Koska koitetaan saada mua 1 000 tilaa ja löytyy. Se on aivan huikeeta. Mutta joo, eikä näitä. Testin paljon. No niin, ja täällä ollaan testin parissa ja tosiaan lähdetään katsoa. Eli oota testi. Kuka tässä kuvassa on? No, Lella. Kuka tässä kuvassa on? Eeva. Kenen siinä kuvassa on? Nyt on vähän veikkaa, että Benjamin. Kenen Jussi kuvassa on? Veikkaan, että ei vaan. Eikö itse asiassa? Monika. Joo. Tässä on Monika. Veikkaisin ainakin. Yes. Kuka? Nyt on minä paha. Onko tää? Kenenkään jala nuo on? Tää vaikuttaa vähän sinne, että nuo voisi olla jopa Jivin, mutta on tuo Jivi, koska tuo Jivin oletus vähän tuommoinen, että käy taas koissa ja vähän tuommoinen. Voisi täällä olla Jannekin, mutta en tiedä. Kyllä se on tuo Jivi, mä veikkaan. Ketkä kuvassa? Olikohan Markus ja Aki? Tai Tanja ja Janne? Tai Lasse ja Sine? No eikä nyt ole kuin legendaarisen Ismo ja Seppo! Mä haluan, että sä tuut pian takaa. Tiedä paljon. Yes. Ole salkkarimestari. Bum bum bum. Aina mä oon salkkarimestari. Annetaan kyllä tälle, kyllä. Tälle piste, noin. No niin joo, elikkä tällainen video oli tällä kertaa. Ja toivottavasti ei tykkäistä videosta. Ettäkä tykkäistä ja muista laittaa kanavalle myös tilaukseen. Eikä mä sen niin vaan. Huomenna tulee ehkä 2 videoa, mutta tulee 1 video kuitenkin. Mutta joo, tosiaan, tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Se olisi ensi video. Moi moi!